Tervehdys, mä oon Ruffe ja tervetuloa mun kanavalle. Tänään puhutaan venemessuista ja lähinnä venemessujen purjehdussataman ohjelmistosta, mitä mä oon tänä vuonna taas ollut tekemässä ja tuottamassa niin kuin viime vuonnakin. Viime vuonna mä tein tämmöisen ohjelmistoesittelyvideon, josta tuli sen verran suosittua, että mä ajattelin tehdä samanlaisen nyt sitten tänä vuonna. Mutta tällä hetkellä mä olen täällä Saaristomerellä veneilemässä, aurinko paistaa täydeltä terältä, täällä on 5-6 astetta lämmintä, meri on auki, paitsi tietenkin jotkut sisälahdet on vähän kiinni tossa, mutta hyvin täällä pärjää, eli ihan mahtava keli ja veneilyt jatkuu edelleen, vaikka on tammikuun puoliväli. No niin, tervetuloa tuolta mereltä tänne mun kotistudioon ja hypätään suoraan tonne purjehdussataman ohjelmistoon ja lähdetään tutkimaan sitä. Ja sinnehän pääsee kivasti messukeskuksen etusivun kautta. Scrollaa vähän alaspäin, niin sieltä löytyy Vene25 Boat, linkkipalikka ja siitä kun klikkasee, niin tullaan tänne venemessujen etusivulle. Täällä sitten tutustu ohjelmaan, siitä mennään eteenpäin ja tullaan tähän ohjelmasivustolle. Ja tämä on pikkusen muuttunut tämä ohjelmasivusto, eli nyt täältä pystyy katsomaan kaikki ohjelman lavat samanaikaisesti. Ne on tässä allekkain, siellä näkyy vasemmalla, siellä on Aalto, lava ja mitä kaikkea ohjelmaa sieltä löytyy. Ja sitten tästä kun mennään alaspäin, sieltä löytyy kalastuslava, purjehdussatamaa, Total Veneen messiä ja Venemestarin telakkaa. Eli nyt pystyy yhdellä silmäyksellä näkemään, mitä esimerkiksi yhden päivän aikana sitten tapahtuu venemessuilla ja sitten myöskin näkee ne päällekkäisyydet. Toki täältä löytyy tämä perinteinen listausmalli. Tuosta kun painetaan, niin sitten tulee tämä allekkain listaus, joka on ehkä mulle semmoinen vähän tutumpi tässä. Ja sitten on nämä rajaukset, eli sä voit rajata ja sortata sitten sisältöä päivämäärän mukaisesti. Sieltä voi valita minkä tahansa päivän. Sä voit valita teeman mukaisesti. Täällä on erilaisia teemoja, purjehdus, veneily, sukellus, videokuvaaminen ynnä muuta. Teeman mukaisesti pystyy valikoimaan sisältöä ja esiintyjän mukaan, jos joku esiintyjä on semmoinen, jota erityisesti haluaa mennä katsomaan, niin täältä nappasee sitten sen, niin näkee milloin hän on lavalla ja sitten sijainnin mukaan, jota nyt itse tässä pääsääntöisesti käytän. Eli jos mennään purjehdussatamaan, niin tästä kun sitten klikkasee, niin tulee kaikki purjehdussataman ohjelmistot näkyville. Ja kuten sanottu, niin täällähän löytyy myöskin näitä muita alueita. Aalto- ja kalastusalue on niin kuin vähän siinä samassa yhteydessä. Kalastus on tänä vuonna isompana kuin koskaan siellä. Ja Aalto-alue on tämmöinen aktiviteettialue, jossa sitten pystyy siellä itse vesialtaassa harrastamaan ja kokeilemaan kaiken näköistä, esimerkiksi suppilautoa, pystyy testaamaan kanootteja, soutuvenettä ja myöskin sitten laitesukellusta. Ja siinä vieressä on myöskin tämä Perho Baana, joka oli viime vuonna ensimmäistä kertaa siellä ja itse kävin sitä testaamassa erittäin huonolla menestyksellä, eli sinne. Mutta me mennään nyt joka tapauksessa purjehdussatamaan, se klikataan tosta ja sitten napataan tuolta perjantai 7. päivä, joka on siis venemessujen avajaispäivä, ja silloin purjehdussatamassa tapahtuu itse asiassa todella paljon. Eli tuosta perjantaista on tullutkin tämmöinen lanseerauksia ja julkistuksien päivä. Viime vuonnahan me lanseerattiin Jolle Harkimon maailmanympäryyspurjehdusprojekti, OGR-hanke, ja tänä vuonna meillä on aika paljon mielenkiintoisia julkistuksia tulossa. Eli kello 11 alkaa ja silloin on Tapio Lehtinen kertomassa uusista mielenkiintoisista suunnitelmistaan. Tapiohan on kaveri, joka ei pysy paikallaan ja on tehnyt paljon purjehduksen eteen ja erilaisia purjehdusprojekteja, mutta mitä seuraavaksi, niin siitä tulee Tapio Lehtinen kertomaan kello 11. Tapion jälkeen lavalle nousee Viivi Moisio, joka on 20 nuori nainen, joka on erittäin kokenut purjehtija, oli muun muassa Tapio Lehtisen tiimissä matkassa mukana ja on purjehtinut siis kerran maailman ympäri ja tällä hetkellä purjehtii Atlantin yli kilpaa ja hän tulee kertomaan mielenkiintoisesta yksinpurjehdusprojektista. Eli Viivi Moisio lavalla kello 11.30-12. Nämä on tämmöisiä lyhyitä vajaan puolen tunnin vetoja, eli aika hyvin saa nopeasti sitten tämmöisen pikakatsauksen siitä, mitä mielenkiintoisia julkistuksia on tapahtumassa.
Ja sitten kello 12-12.30 niin herrasmies Birger Hansen, joka on siis X-Yachtsin yksi 3 perustajasta, tulee kertomaan tämän kyseisen venebrändin historiasta ja sitten näistä erilaisista vaiheista, joten mielenkiintoinen esitys tiedossa. Ja sitten Birgerin jälkeen kello 12.30-13 niin Ari Kansakoski tulee kertomaan uusista suunnitelmistaan sekä me julkaistaan siellä hänen dokumenttifilmin ensiesitys. Eli tällä Purehdussataman isolla screenillä näytetään sitten dokumenttifilmi, joka kertoo Ari Kansakoskesta ja sitten myöskin tästä ikävästä haverista, joka tapahtui Intian valtamerellä ja siitä selviytymisestä, joten odotan kovasti tätä dokumenttifilmiä. Ja sitten kello 13-13.30 Spirit of Helsinki merenkutsuun on vastattava kirjan lanseeraustilaisuus. Ja meillä on ilo ja kunnia saada tietenkin kirjailija Jussi Evinsalo, joka on tämän kirjan toimittanut ja kirjoittanut niin lavalle, ja mä pääsen häntä haastattelemaan, ja on tosi kiva kuulla, että miten tämmöinen kirja oikein syntyy, mistä se sai alkunsa ja mitä kaikkia vaiheita ja kuinka niin kuin haastavaa on tämmöistä monen henkilön tarinaa sitten tuoda esille. 13.30-14 Pohjoismaiden vanhimman venelehden Frisk Priesin uudelleen lanseeraus. Mitä se tarkoittaa, mitä siihen sisältyy, mitä tuleman pitää, siitä tulee lehden päätoimittaja kertomaan lisää. Ja sitten 15-15.30 perjantaina niin vuoden Vierasvenesatama 2025 esittelyä. Mä olen haastattelemassa sitten voittajia siellä ja sitten heidän tunnelmiaan. Kello 17-18 puhutaan veneiden elinkaaresta ja meillä on paneelikeskustelu tiedossa, eli ajatuksena, että onko 40 jo romu, ja nyt puhutaan siis veneistä. No ei se tietenkään sitä ole, mutta tästä tullaan käymään mielenkiintoista keskustelua. Ja tästä kun painaa aina tästä linkistä, niin saa lisätietoja. Eli meillä on siellä Jarkko Pajusalo, joka on Finboatin toimari, on Julia Jännäriä, Pidä saaristo siistinä, ohjelmapäällikkö. Sieltä tulee juttelemaan aiheesta ja Mats Velin SPVltä sekä Tapio Lehtinen tulee kertomaan omia mielipiteitään ja ajatuksiaan tästä aiheesta. Tapiollahan on Galiana-vene, jolla purjehdittiin maailman ympäri, niin se on yli 50 vuotta vanha vene ja hänellä on myöskin tämmöinen pieni puinen purjevene, joka on 100 vuotta vanha, niin todellakin niin 40 ei ole romu, vaan ehkä vasta teini-iässä. Ja sitten ensimmäistä kertaa Purehdussataman historiassa meillä on meribubi-visa ja happy hour, eli lavalla niin visaillaan, me tehdään siellä visaisia kysymyksiä yleisölle ja siinä samassa yhteydessä voi sitten ottaa vähän virvoitusjuomia siellä, eli päästään vähän testaamaan yleisön tietoisuutta, niin sanottua merellistä tietoisuutta, ja tässä on mukana Jon Nurmisen säätiö. Sitten mennään lauantai-päivään. Lauantai 8. päivä, joka on tietenkin erittäin kuuma päivä, ensimmäinen viikonloppu, ensimmäinen lauantai, niin silloin on paljon porukkaa messuilla ja on Purehdussatamassa myöskin aamusta iltaan mielenkiintoisia esityksiä. Sen päivän aloittaa Birger Hansen, joka tulee nyt sitten myöskin toisena päivänä kertomaan X-Yachtsin historiasta ja vaiheista, eli kello 10.30-11, ja sen jälkeen sitten soutaja Jari Saario tulee kertomaan aivan käsittämättömän hurjasta uudesta soutuhankkeesta nimeltä Horn to Hope. Mun on pakko sanoa, että tämä kuulostaa ihan mahdottomalta tämä projekti. Eli siinä on ajatus, että Jari Saario soutaa Cap Hornilta, eli Etelä-Amerikan kärjestä, niin Etelä-Afrikan kärkeen Cap-kaupunkiin. Ja tämä matka on valtavan pitkä ja se merialue on erittäin haastava, joten tulee olemaan kyllä mielenkiintoinen projekti ja hanke. Mutta mä sanon, että jos joku sen pystyy tekemään, niin se on Jari Saario. Joten kannattaa tulla kyllä kuuntelemaan tästä lisätietoja ja missä tässä projektissa mennään ja mitä on edessä. Ja tässä on muuten pikku videopätkä Jarista.
Ja sitten Jarin jälkeen kello 12 lavalle nousee purjehtijan legenda Tapio Lehtinen. Hän tulee kertomaan viimeisimmästä Ocean Globe-reissistä, jonka hän toteutti nuorisotiimillä. Kyseessähän on pitkä projekti, lähes 5 vuotta kestänyt projekti, ja siinä on paljon eri vaiheita, ja hän tulee nyt kertomaan sitten, että miten tämä projekti ja itse tämä kilpailu meni nuoren tiimin kanssa. Ja tässä pieni videopätkä Tapio Lehtisen OGR-purjehduksesta. Sitten Tapion jälkeen pysytään aiheessa. Lavalle nousee Spirit of Helsinki -veneen kippari Jussi Paavoseppä, joka tulee kertomaan, että miten heidän Ocean Globe Race meni. Hehän pärjäsivät erittäin hyvin. He olivat kokonaiskilpailussa toisena ja voittivat oman luokkansa, joten millä tavalla tämä onnistui? Heilläkin oli aikamoinen kiire saada vene kuntoon ja harjoitteluaikaa jäi vähäsen. Miten he onnistuvat pärjäämään noin hyvin? Niin siitä tulee Jussi Paavoseppä kertomaan lisää. Ja tässä pieni videopätkä myöskin Spirit of Helsingin meiningistä tuolla maailman merillä. Kello 14-15 lavalle nousee iloiset punanutut, eli Ocean Ladiesit, ja heillä on mielenkiintoista kerrottavaa vähän vanhoista projekteista ja purjehduksista ja nyt sitten uusista suunnitelmistaan, joka tarkoittaa sitä, että valtameret kutsuvat, ja mitä sitten tässä on takana ja mitä on tulossa, niin siitä tulevat sitten Ocean Ladiesit kertomaan lavalle lisää kello 14-15, ja tässä pieni pätkä Ocean Ladiesista. Me ollaan Ocean Ladies ja meitä on nykyisin jo yli 200. Me ei vaan haaveilla, vaan todella toteutamme omat unelmamme ja purjehdimme meidän omalla Svanilla isoilla merillä ja pienillä merillä. Me olemme käyneet 2 kertaa Karibian turneen, eli purjehtineet tuhansia ja tuhansia merimaileja. Talvi on hienoa aikaa, mutta kyllä me kaikki odotetaan kesää, ja kyllä ainakin meidän Ocean Ladien kesä alkaa venemessuilta, niin kuin varmaan sunkin. Nähdään siellä! Aivan mahtavaa porukkaa tämä Ocean Ladiesit. On aina hyvä meininki päällä siellä. Ja sitten 15-16 masto poikki valtamerellä, eli yksin purjehtija Ari Känsäkoski tulee kertomaan aika mielenkiintoisen selviytymistarinan. Eli hänellähän meni masto poikki Intian valtamerellä ja hän nilkutti 3 viikkoa rantaan. Viime vuonnahan me otettiin yhteyksiä
Ariin. Hän oli silloin siellä Etelä-Afrikan kärjessä, oli etäyhteys, mutta nyt hän on pystynyt vähän analysoimaan tätä tilannetta, mitä siinä oikein on tapahtunut, ja hän tulee kertomaan, että mitä tässä koko tilanteessa sitten kävi ja miten siitä sitten selvittiin. Eli mielenkiintoinen puheenvuoro, ja tässä pieni lyhyt videopätkä. Ei Sapuri on nyt siinä. Ja sitten Arin selviytymistarinan jälkeen voidaankin siirtyä seuraavaan ohjelmaosioon, joka on Sodan sumua, ensimmäinen maailmansota Suomenlahdella. Ja tämä on mielenkiintoinen kirja. Sen on kirjoittanut Juha Roope Flinkman ja Jouni Polkko, ja he ovat niin kuin vuosien ajan perehtyneet Itämeren uponneiden hylkyjen tarinoihin. Ja he tulevat kertomaan nyt sitten tästä uutuuskirjasta, joka on erittäin mielenkiintoinen ja parhaimmista seikkailuista ja traagisimmista tarinoista, mitä tuossa Suomenlahdella on tapahtunut. Erittäin mielenkiintoinen puheenvuoro, odotan kovasti. Ja sitten päivän päättää merellinen bubivisa, eli meillä on joka perjantai, joka lauantai, niin päivän päätteeksi tunnin mittainen bubivisa, ja siinä on sitten vierellisessä ravintolassa pientä happy hour-hinnoittelua, joten tervetuloa sinne testaamaan tietoutta. Ja sitten mennään ensimmäisen viikonlopun sunnuntaihin, ja sen aloittaa Purjehduksen opettajat Poru ry, ja kello 10.30-11 niin porukka kertoo sitten, miten saa hommattua kansainvälisen huviveneen kuljettajan lupakirjan. Eli se on tärkeä kirja, jos vaikka haluaa vuokrata venettä ulkomailla, joten siitä puhutaan puolen tunnin ajan sitten sunnuntai-aamussa. Ja sitten seuraavaksi tämä on mielenkiintoinen, eli kello 11-12 niin lavalle nousee Panu Heinonen, joka tulee kertomaan Arctic Sea Camel omin käsin unelmasta 50-jalkaiseksi purjeveneeksi, eli Panu on arkkitehti, joka on rakentamassa tämmöistä varsin mielenkiintoista purjevenettä. Se on 50-jalkainen, eli 15-metrinen. Siinä on tuplakölit ja 2 mastoa, joita ei ole tuettu vanteilla, vaan ne ovat niin sanotusti vapaasti seisovat ja pyörivät mastot. Hän tulee kertomaan tästä projektista lisää, ja tämä kuulostaa todella mielenkiintoiselta. Tässä on muuten pikku videopätkä Panusta. Morjensta, mä oon Panu. Ja mä oon rakentamassa tällaista 50-jalkaista purjevenettä täällä mun pikku veneverstaalla. Tänä vuonna mulla on ilo ja kunnia päästä esittelemään tätä projektia Venemessujen purjehdussatamaan. Tämähän on siis vähän erikoisempi paatti. Siihen tulee tuplakölit muun muassa sekä 2 hiilikuituista pyörivää ja vielä vapaasti seisovaa mastoa. Eli nähdään Venemessuilla. Ja sitten 12-13 Jari Saari on lavalla kertomassa hurjasta soutuhankkeestaan Horn to Hope. Ja Jarin tämä uusi venehän on sitten Venemessuilla myöskin nähtävänä. Jarihän on joka päivä siellä veneellä esittelemässä sitä venettä. Se on pikkusen isompi kuin aikaisempi paatti, jolla hän souti edestakaisin Atlantin yli, joten sitä kannattaa käydä tsekkaamassa. Ja Jarin jälkeen naisenergiaa, eli naispurjehtijat, helppo tie vesille. Kello 13-13.30 Pia Siukosaari tulee kertomaan naispurjehtijoista ja millaista se heidän toimintansa oikein on ja miksi se seura on niin suosittu. Ja naisenergialla jatketaan kello 13.30-14 maakaravusta kippariksi, eli kantapään kautta opittua vinkkejä aloittelevalle purjehtijalle, ja silloin lavalla on Milla Jokisaari, aka Hamarin haahka. Moi, mä oon Milla. Hamarin haahkana myös tunnetaan. Hyvin lyhyesti. Mä olin täysmaakrapu. Mä olen ollut veneessä 2 kertaa purjeveneessään koskaan, kun näin Facebookissa naisten purjehduskurssin mainoksen. Ja se oli menoa. Joku naksahti päässä. Nyt mä asun rannassa. Mulla on 3 venettä. Mä oon käynyt Atlantilla purjehtiin. Mä oon voinut Itämeren yli. Mä pidän purjehduskursseja. Tulkaa Venemessuille. Nähdään siellä. Ja sitten 14-16 tulee 2 tunnin tuhtipaketti veneilyn aloittamiseen. Siellä on Suomen purjehdus ja veneily kertomassa aiheesta lisää, esimerkiksi miten pääsee vesille ilman omaa venettä, ja sitten toisen tunnin aiheena
puhutaan veneilyseuratoiminnasta. Mitä se pitää sisällään, niin siitä puhutaan sitten lisää. Aloitan veneilypaketin jälkeen kello 16-16.30. Blondit purjehtii Katariina tulee kertomaan oman purjehdusharrastuksensa alkamisesta. Katariinahan on varsin suosittu sosiaalisessa mediassa ja hän on dokumentoinut sitä purjehduksen aloittamista ja sitä ollaan päästy seuraamaan tässä matkan varrella, joten kannattaa tulla kuuntelemaan Katariinan tarinaa. Ja sitten Katariinan jälkeen kello 16.30-17 merikartan lukukoulu. Silloin puhutaan merikartasta, turvallisesta veneilystä ja siitä, kuinka hyödyntää merikarttaa käytännössä. Ja silloin lavalla on Juha Tiihonen ja Kimmo Patrakka Trafilta. Ja päivän päättää kello 17-17.30 todellinen Viron asiantuntija Kallu Westersund. Hän tulee kertomaan suosituista lähisatamista Viron vastarannoilla. Ja voin sanoa, että tämä kaveri kyllä tietää joka ikisen paikan, joten kannattaa tulla kuuntelemaan hyviä vinkkejä häneltä tonne vastarannalle menemiseen. No niin, se oli ensimmäinen viikonloppu, eli aika paljon erilaista ohjelmaa löytyy Purehdussatamasta. Ja sitten mennään arkipäiviin, eli meillä on joka arkipäivä, paitsi maanantaina, erilaisia teema-erikoispäiviä. Ja ensimmäinen teemapäivä alkaa tiistaina 11. päivä, ja teemana on silloin videokuvaaminen merellä. Tiistaina homma alkaa kello 15, silloin mä pidän tämmöisen videokuvaaminen merellä ja YouTube-sisällöntuotantokurssin, se kestää 2 tuntia, ja siinä mä käyn läpi omia kokemuksia nyt miltei 10 vuoden ajalta, että millaista se kuvaaminen, mitä pitää ottaa huomioon, millaista kameratekniikkaa mä käytän siellä, puhutaan vähän sen sisällön tuotannosta, tarinan kerronnasta, puhutaan drone-lentämisestä ja vähän niistä haasteista, kun lennetään veneestä käsin. Puhutaan sitten näistä julkaisuista sitten sosiaaliseen mediaan ja YouTubeen ja tämmöisistä. Joten jos tämän tyyppinen sisältö kiinnostaa, niin kannattaa tulla kuuntelemaan. Siinä saa semmoisen rautaisannoksen parissa tunnissa tuommoiseen merelliseen videokuvaamiseen. Ja sitten videokurssin jälkeen kello 17 puhutaan drone-lentämisen säännöksistä vesillä. Ja silloin meille tulee ammattilainen Trafilta kertomaan näistä asioista. 17.30-18.30 Saaristo-podcastin kundit Petri ja Jussi tulee kertomaan, että miten tämmöistä nopeatempoista sisällöntuotantoa oikein tehdään. Saaristo-podcastistahan on tullut erittäin suosittu veneilypodcasti ja sitä kuunnellaan paljon, mutta he tekevät myöskin sitä sisältöä sitten myöskin muihin somekanaviin. Eli siellä löytyy TikTokia, sieltä löytyy Instagramia ja sieltä löytyy Facebookia ynnä muuta. Miten tätä sisältöä tuotetaan, millaisilla välineillä, käsikirjoitetaanko vai mennäänkö vaan eteenpäin ja katsotaan mitä tulee vai miten se homma toimii, niin tästä tulee Petri ja Jussi kertomaan sitten lisää. Tämä on mielenkiintoinen juttu. Sitten keskiviikko, 12. päivä, teemana on silloin valtameripurjehdus ja sitä ennen lavalla tapahtuu erilaisia juttuja. Muun muassa 14.30-15 niin Saaristo-podcastin kundit ovat tekemässä live-podcast-lähetystä Purehdussataman lavalla, joten sitä voi käydä katsomassa, miten sitä tehdään, se on hauska juttu. Sitten kello 15 on Purehdussatamassa julkistustilaisuus, eli silloin julkaistaan messujen veneet. Keskiviikkona kello 16 alkaa sitten valtameripurjehtijoiden teemapäivä, ja se alkaa valtameripurjehduksen must-listalla ja kustannuksilla, ja silloin lavalle nousee 2 kertaa pallon kiertänyt Ilkka Liukkonen, ja hän käy läpi vähän niitä asioita, mitä on hyvä osata ja tietää pitkän matkan purjehduksessa. Ja samalla sitten puhutaan niistä kustannuksista, mitä tämmöisillä purjehduksilla syntyy. 16.45-17.30, vähän erikoisempi aihe, kallistuuko, kaatuuko, eli paneelikeskustelu avomeriveneen vakavuudesta. Ja silloin puhutaan, että mitä se vakavuus oikein tarkoittaa veneessä, miten me siihen itse vaikutamme. Ja ehkä voidaan kysyä sitä, että nouseeko tämmöinen nostoköli avomerivene ylös kaatuessaan ympäri. Niin näihin kysymyksiin ehkä saadaan jonkunnäköisiä vastauksia, sillä meillä on paneelissa varsin ammattimaista porukkaa. Siellä on Ilkka Liukkonen tosissaan 2 kertaa purehtunut pallon ympäri, huippuvenesuunnittelija Kammu Stroolman sekä insinööri Kim Ruutu. Joten mielenkiintoinen aihe tiedossa.
17.30–18 aina puhutteleva ja suosittu aihe, eli valtameriveneen lääkekaappi ja terveyskäytännöt. Ja siitä meille tulee kertomaan Pia Grönblom, joka toimii Tapio Lehtisen Galliana veneen team-managerina ja ensiapuasioista vastaavana nyt tässä viimeisessä OGR maailman ympäripurehduskilpailussa, joten vankkaa tietoutta on tiedossa. Sitten päivän viimeisenä esityksenä kello 18–18.30 puhutaan siitä, millaisilla tunnelmilla nelihenkinen perhe, jotka suunnittelevat matkaa Atlantin yli, eli ovat tekemässä tämmöistä Karibian kierrosta Suomesta Karibialle ja takas. Millaisilla tunnelmilla he ovat ja mitä tähän koko prosessiin oikein liittyy ja mitä pitää miettiä ennen kuin lähtee. Siitä tulee Jussi ja Helena Santala kertomaan lisää. Sitten siirrytään seuraavaan teemapäivään. Se on torstai 13. päivä ja silloin teemana on avomerikilpapurjehdus. Ja tilaisuus alkaa kello 16.30–16.50 ja silloin avomeripurjehtijoilta Noora Westerlund on käymässä läpi tärkeimmät linjaukset ja uudistukset tulevalle kaudelle sekä esitellään ranking-sarjojen kilpailut sekä Offshore Racing Team Finland edustusjoukkue. Sitten seuraavaksi 16.50–17.15 puhutaan vuoden 2025 arvokisoista sekä Suomi-Viro-fliitin kilpailukyvyn kasvattamisesta. Ja näistä asioista tulee kertomaan Viron avomeripurjehduksen puheenjohtaja Karl-Hannes Tagu sekä Noora Westerlund avomeripurjehtijoista. 17.15–17.45 paneelikeskustelu siitä, miten mukaan starttilinjalle ensimmäistä kertaa. Eli miten aloittaa kilpapurjehdus ja saada veneelle enemmän kivoja käyttötunteja. Tarjolla siis käytännön vinkkejä tasoituspurjehduksen aloittamiseen yksin tai yhdessä. Ja paneelissa mukana Miika Vakkola, Filippa Rytkönen ja Palle Eklund. Avomeripurjehtijoiden teemapäivän päättää ohjelmaa, jossa käsitellään purjehtijan fyysistä ja psyykkistä suorituskykyä. Ja silloin lavalla on SPVn uusi valmennusjohtaja Robert Back, joka käsittelee purjehtijan psyykkistä valmistautumista kilpailuihin sekä suoriutumista kilpailun aikana. Samalla myöskin lavalla on Markus Nevalainen, joka antaa vinkkejä purjehtijan kehonhuoltoon ja suorituskyvyn optimointiin. Sitten siirrytäänkin viimeiseen arkipäivään, joka on perjantai 14. päivä ja teemana on silloin Itämeri. Ja tämä päivä alkaa kello 14–14.30, jolloin ohjelmistossa on Saaristo-podcast live, eli silloin on Saaristo-podcastin kundit tekemässä live-esitystä tuolla Purehdussataman lavalla. Kello 15–16 tärkeätä asiaa, eli kevennä tulevaisuuden kuormaa, 4 veden aikaa paneelikeskustelua. Ja silloin puhutaan vesistöissämme olevista kemikaaleista, jotka ovat peräisin esimerkiksi pakkauksista, tekstiileistä, harrastusvälineistä ynnä muista. Ja miten ne vesistöihimme päätyvät. Minkälaisia vaikutuksia niillä on koko ekosysteemiimme, vesiimme, luonnon kiertokulkuun, ravintoketjuun ja ihmisen terveyteen. Ja näistä asioista on juttelemassa ja puhumassa muun muassa paneelin puheenjohtaja ja vetäjä Noora Schingler, joka on toimittaja ja vastuullisuusvaikuttaja Itämeri Aktiivi. Ja sitten paneelissa löytyy Miisa Mink, The Activist Agency perustaja ja Saimaa ilman kaivoksia ry:n puheenjohtaja. Paneelissa on myöskin Maria Rissanen, tekstiili- ja materiaalitekniikan lehtori, sekä Topi-Antti Äikäs, Suomen purjehdus- ja veneily ry:stä, eli ympäristökomitean puheenjohtaja siellä, sekä Riku Vanhala, joka on Vesilaitosyhdistyksen toimitusjohtaja, professori ja tekniikan tohtori, joten varsin arvovaltainen porukka keskustelemassa nyt tästä tärkeästä aiheesta. Ja tämän paneelikeskustelun järjestää Suomen vesistösäätiö sekä Minun mereni ry. Ja heti tämän perään kello 16–17 on Pelasta Itämeri-palkinnon jakotilaisuus. Palkinnolla tahdotaan kiinnittää huomiota Itämeren tilaan ja palkita taho, joka on tehnyt arvokasta työtä ympäristön hyväksi. Ja juontajana tässä tilaisuudessa toimii Mikko Peltsi-Peltola. Palkinnonjaon jälkeen kello 17–17.30 lavalle nousee varsin mielenkiintoinen herra, Itämeren pelastaja Juha Nurminen. Ja Juhahan on siis Merenkulkuneuvos ja Jon Nurmisen säätiön perustaja ja hallituksen jäsen.
miten Itämeren pelastaja näkee Itämeren tilan juuri nyt. Ja Juhaa haastattelee viestintäpäällikkö Johanna Suni. Kello 17.30–18 on Pidä saaristo siistinä ry:n puheenvuoro ja aihe on mielenkiintoinen, eli onko septiverkosto riittävä. Ja nyt sinulla on mahdollisuus tulla vaikuttamaan. Ja nyt yhdistys on sijoittamassa 6 uutta imutyhjennyslaitetta Saaristomerelle ja Saimaalle vuoden 2025, eli tämän vuoden aikana. Eli nyt on mahdollisuus vaikuttaa, missä uusia laitteita tarvitaan. Ja osallistujien kesken arvotaan yllätyspalkinto. Eli tervetuloa vaikuttamaan. Ja sitten illan päättää kello 18–19 Meribubi Visa ja Happy Hour, eli kannattaa tulla testaamaan Itämeri-tietoutta. Hyviä palkintoja tiedossa ja virvoitusjuomia Happy Hour hinnoitteluun siitä vierestä. No niin, nyt on käyty ensimmäisen viikonlopun ja arkipäivien ohjelma läpi ja siirrytään kakkosviikonloppuun. Ja haluan tässä vaiheessa muistuttaa siitä lippuarvonnasta, joka tulee tämän jälkeen, joten kannattaa odottaa sinne loppuun saakka. Lauantai alkaa kello 11 ja silloin otetaan suora live-yhteys Jolle Harkimoon, joka on tekemässä ensimmäistä testi yksin purjehdustaan Atlantin yli. Jollehan lanserasi viime vuonna Golden Globe Race-projektinsa, eli yksin maailman ympäri 2026. Koko talven Jolle on rakentanut ja kunnostanut omaa venettään ja nyt se on siirretty tuonne Portugaliin ja sieltä sitten lähtö Atlantin yli. Ja sitten Jollen jälkeen varsin selkeällä aasinsillalla kello 12–13 legendat lavalla ja silloin lavalle nousee Hjallis Harkimo, joka on Suomen ensimmäinen, joka on purjehtinut maailman ympäri yksin. Tullaan puhumaan tietenkin yksin purjehduksesta, hänen muistakin purjehduksistaan ja varmasti käsitellään myöskin hiukan sitä aihetta, että mitä isä pohtii, kun poika lähtee suorittamaan samanlaista purjehdustaan, jonka hän teki vuonna 86–87. Ja Hjalliksen jälkeen kello 13–14 puhutaan edelleen yksin purjehduksesta ja silloin lavalle nousee Viivi Moisio, joka tulee kertomaan yksinpurjehdushankkeestaan Atlantin yli pienellä 5,8-metrisellä purjeveneellä. Mutta mistä tässä projektissa on kysymys, siitä lisää lauantaina kello 13–14. Ja Viivin jälkeen kello 14–15 Jari Saario kertoo hurjasta Horn to Hope-hankkeestaan, jonka jälkeen sitten kello 15–16 Tapio Lehtinen tulee puhumaan viimekertaisesta Ocean Globe Raceista nuorisotiimillä. Ja sitten Tapion jälkeen ihanat punanutut Ocean Ladiesit nousee lavalle kertomaan uusista mielenkiintoisista valtameripurjehdussuunnitelmistaan ja myöskin ympäristötyöstään, mitä tekevät. Ja sitten päivän päätteeksi kello 17–18 merellinen Bubi Visa ja Happy Hour, eli silloin pääsee testaamaan omaa meritietouttaan ja viereistä bubista voi sitten vähän huokeammalla hinnalla ostaa virvoitusjuomia. Mä oon siellä todellakin vetämässä Bubi Visaa, joten tervetuloa. Ja sitten siirrytään viimeiseen messupäivään, sunnuntai 16. päivä ja päivä alkaa kello 10:30–11 purjehdussatamassa. Silloin puhutaan GPS-häiriöistä ja veneilyturvallisuudesta. Ja silloin meillä on viranomaiset paikalla, eli Trafilta on kaveri tulossa kertomaan aiheesta. Erittäin mielenkiintoinen puheenvuoro. GPS-häiriöiden jälkeen kello 11–12 lavalle nousee merikarhut ja silloin puhutaan Götan kanavasta. SY Eläköön purjehti viime vuonna Itämereltä Göteborgiin läpi Götan kanavan. Ja Jari Kotiranta on silloin kertomassa tästä historiallisesta kanavasta ja sen varrella olevista kohteista, sekä miten kanavaosuuteen on syytä valmistautua ja miten suluissa toimitaan. Merikarhujen jälkeen kello 12–13 lavalle nousee jälleen kerran Jari Saario kertomaan hurjasta soutuhankkeestaan. Ja haluan tässä taas muistuttaa, että kannattaa käydä katsomasta Jari Saarion uutta venettä, sillä vene on venemessuilla näytillä ja Jari on siellä esittelemässä tätä venettä. Jarin jälkeen kello 13–14 lavalle nousee Blondit purjehtii Katariina ja otsikossa lukee muutoksen tuulet puhaltaa, mitä tulossa, eli saadaan nähdä, mitä on tapahtumassa. Katariina tulee kertomaan siitä lisää. Odotan innolla. Ja Katariinan jälkeen Arctic Sea Camel, eli Panu Heinonen tulee toistamiseen kertomaan omasta unelmastaan, jossa hän on tekemässä 50-jalkaista purjevenettä, joka ei ole ihan semmoinen peruspaatti. Sunnuntai-päivän päättää kello 15–16:30 Hiidenmaan kierros
7 sataman kautta. Ja nyt meillä on varmasti yksi Suomen kovimpia Viron tietäjiä, eli Kallu Westersund. Ja hän tietää melkein kaiken, ellei jopa enemmänkin tuolta Viron rannikon satamista ja on siellä pyörinyt kymmeniä vuosia. Ja hän tulee kertomaan Hiidenmaan kierroksesta 7 sataman kautta. Siinä oli pikakatsaus Purehdussataman ohjelmistoon, eli vähän vinkkejä ja taustatietoja näistä ohjelmista. Ja toivottavasti sieltä löytyy nyt mielenkiintoista sisältöä itse kullekin, joten nähdään siellä venemessuilla ja Purjehdussatamassa. Ja sitten siihen lippuarvontaan. Mä laitan jakoon 3 kappaletta 2 hengen lippupakettia venemessuille, ja sä voit osallistua siihen sillä lailla, että kommentoit tuohon kommenttikenttään, mikä esitys tai esiintyjä sua kiinnostaa. Mä teen arvonnan tämän kuun lopulla, eli tammikuun lopulla, ja ilmoitan sitten suoraan voittajille sinne kommenttikenttään. Joten oikein paljon onnea arvontaan. Tässä oli nyt tämmönen video. Kiitos oikein paljon katselusta. Ja jos veneilyaiheinen sisältö kiinnostaa, niin laita kanava tilaukseen. Ja toivottavasti nähdään venemessuilla. Moi!